No niin, morjesta vaan Jukka. No niin, terve terve. Täällä on luurin päässä mulla Jukka Harmonen ja itse olen Janne Lyytikäinen. Kivilahden hyvinvointikeskusta edustan ja myös ollaan Jukan kanssa molemmat mekaaliittiharrastajia. Ja tällaisen asian tiimoilta nyt puhelua sitten tämmöistä Zoom-yhteyttä Jukalle. Ja meillä on suunnitteilla tämmöinen mekaaliittiviikonloppu. Ja vähän niin kuin siihenkin liittyen ajateltiin vähän jutella, että mitä kuuluu Jukalle ja ylipäätään mekaaliitti harrastukselle. Ja Jukka, mä päästän sut ääneen, niin sen verran, vaikka tässä sanon, että just olemme olleet aikaisemmin tässä yhteyksissä ihan hiljattain ja tiedän, että oot käynyt reissun päällä taas, niin Mm. Mm. voit jatkaa vaikka siitäkin sitten, niin jos kerrot ihan lyhyesti itsestäsi ja mekaaliittiharrastuksesta. Joo, no minä asun Iisalmessa ja olen teollisuuden kunnossapito asentaja ja semmoinen on työ mulla tällä hetkellä ja sitten oikeastaan tämä mekaaliittijuttu ja nämä maasäteilyjutut, niin tämä on mulla on niin kuin harrastus ollut jo varmaan jo toistakymmentä vuotta ja Mm-hmm. ja nyt tuossa tosiaan niin kävin reissussa, mitä tuossa jo vähän sivusittiin, niin kävin tuolla pohjoisessa. Pohjoisessa kävin, moni tietää varmaan Käymäjärven kiveen ja siellä pyörähin ensin tuolla Ruotsin puolella ja sitten ajoin Norjan kautta ja kävin sitten tuolla Utsjoella on semmoisia kivikehiä, niin kävin yhtä semmoista katsastamassa ja sitten vielä piipahin tuolla Varangin vuonolla. Joo. Ja sieltähän löytyi sitten jalkakiviä niin ihan mukavasti. Niin Joo. Ja sitten siellä on myös näitä tämmöisiä pystykiviä, niin kuin sanotaanko niitä niin kuin dolmeneiksi. Okei. Joo. Niin tutkailin niiden energioita ja nehän antoi ihan mukavia pöhinöitä. Ne antoi Joo. Sitten vielä kävin siellä aika pohjoisessa, se on vähän niin kuin Euroopan pohjoisempia paikkoja, niin kävin, oli siellä semmoinen kivikehä. Joo. Kivikehä, se oli mulla oikeastaan semmoinen yksi semmoinen pääkohde. Niin. Joo. Semmoisia, niin minäpä voin tuossa kohta näytellä vähän kuvia niistä. Niin Joo. No niin, hienoa. Semmoisia, ja sitten voisin joo. Jatka vaan. Ei kun niistä voisi sitten siellä tapahtumassa niin sitten vähän kertoilla. Niin Joo, no niin. Mahtavaa. Sen verran maistiaisia näytetään, että osaa porukka odottaa sitten, että mitä on luvassa, niin mielenkiintoista päästä keskustelemaan sitten asiasta kiinnostuneiden ja muiden harrastajien kanssa. Ja ehkä voitaisiin sen verran kertoa myös tässä kuuntelijoille, että me ollaan Jukan kanssa tehty videoita aikaisemminkin ja ollaan tutustuttu mekaaliitteihin tuolla Keski-Suomessa, Jyväskylässä ja siellä käytiin myös Lapin raunioilla. Ja tuolta meidän Kivilahden hyvinvointikeskuksen sivulta löytyy mekaaliittivideoita muitakin ja tämä taitaa olla nämä meidän Lapin raunio-videot siellä sinun kanavalla. Niin voidaan laittaa tuohon linkki sinne sun kanavalle myös alle ja tämä mahdollisesti tulee sitten meidän molempien kanavalle jakoon tämä video. Niin mutta että molemmilta löytyy mekaaliittivideoita ja se Lapin raunio juttu oli kyllä hyvin mielenkiintoinen. Että mä ihan hiljattain hoksasin, että siellä on myös mekaaliitteja ihan siinä rannassa. Ja kiinnostaisi kyllä tosi paljon kuulla muiltakin ihmisiltä, että onko havaintoja mekaaliitteista rannoilla, siis ihan nykyisillä rannoilla. Että se aikaisempi käsitys on ollut sellainen, että ne on siellä muinaisrannoilla pääosin nämä mekaaliitit.
Ja sieltähän niitä toki löytyy, mutta olen kyllä kieltämättä löytänyt nyt niin kuin, en ole vaan jotenkin, kun olen ajatellut, että ne on vain muinaisrannoilla, niin en ole silleen niin kuin ajatellut, että ne olisi niin kuin megaliitteja samalla lailla. Ja Joo. löytyy ihan rannoilla, mutta oletko Jukka sinä löytänyt semmoisia, mitkä olisi ihan nykyisen veden rajan, taikka no vesirajahan voi olla siellä muinaisrannan korkeuksilla, että siellähän se voi olla näin, mutta tämä minkä mä löysin, niin oli Leppäveden rantaa, joka ei ole kyllä ihan lähelläkään vielä niin kuin muinaisrannan korkeutta. No ei sillä lailla ihan rannan tuntumassa. No paitsi tuossa, mikä näkyy tuossa taustalla tuo kuva, niin se on Ailakkajärveltä, Kilpisjärven. Tuohan on tuommoinen karhukivi Mutta tässähän minä kävin toisella reissulla kanssa tässä joku viikko sitten niin tuolla Pielisen rannoilla. Mutta ne nyt oli siinä Pielinen näkyy, että se nyt on kuitenkin niin korkeammalla oli ne kohteet siinä, että ei ollut ihan niin kuin sen nykyisen rantapiivan tuntumassa. No me voitaisiin tarkistaa tuo Ailakkajärven korkeus merenpinnasta. Sehän voi olla, että se on ihan jotakin Siellähän ei jostain Voiko se olla niin paljon? Niin paljonko? 662. Joo, sehän ei muinaisranta, sehän ei ulotu sinne asti, että se on, tässähän se menee tässä Pielisen luona, että No nämä on näitä mielenkiintoisia. Kuulijoille myös tiedoksi, että mitä palveluja tässä niin kuin käytetään, kun tutkitaan näitä asioita, niin GTK Maankamara-sovellus on semmoinen, josta näkee muinaisrannat, eli sieltä voi napata päälle. Googlella löytyy GTK Maankamara-sovellus ensinnäkin, ja sieltä voi sitten laittaa päälle näitä rasteja siihen malliin, että siellä näkyy tämä muinainen merenpinnan taso sitten, niin siitä näkee vähän osviittaa, että missä pitäisi olla megaliitteja tämän teorian mukaan, eli että ne on pääosin siellä muinaisrannoilla ja sitten myöskin, jos siellä on joku muinaissaari, niin siellä toki voi olla sitten ikään kuin siellä korkeimmalla kohtaa esimerkiksi sieltä monesti löytyy myös megaliitteja, mutta yleensä muinaisrannalla, jos on semmoinen vaikkapa muinaissaari, niin rantoja kiertää ne megaliitit hyvin usein. Kyllä. Itse katsoin sitten äsken ihan tuolla retkikartalla, että sieltä niin kun näkee maastokartat, niin sieltä googlettamalla löytyy retkikartta, niin pystyy katsoa sitten niin kuin korkeuskäyriä ja muita, että siitä pystyy sitten lukemaan kanssa niin kuin dataa niin kuin kartalta helposti. Näin. Joo, näihin sitten liittyy nuo linjat ja niin kuin energiat, niin kuin maasäteilykkiin monesti että. Joo. Eli tuossa jalkakivissähän on monesti semmoiset energiarenkaat siinä ympärillä, että ja sitten saattaa joku leilinja tai voimakas joku Kurry tai Hartman linja sitten mennä sitä läpi, että Joo. Onko siinä ollut semmoista säännönmukaisuutta sun mielestä, että miten ne on? Joo, kyllä, oikeastaan on ne energiarenkaat siinä, että Joo. semmoiset vähän niin kuin semmoiset hellanrengas. Joo, kyllä. Joo, mä muistan, mittailtiin niitä silloin Jyväskylässä ja mittailithan sinä niitä täällä Äänekoskellakin oltiin toisen kerran viime kesänä. Niin, mitä paikkoja silloin kierreltiin, niin käytiin tuossa Paadentaipaleen vuori taisi olla se paikka, missä pääosin vietettiin aikaa. Ja siinä, myös siinä tien toisella puolella, mä en nyt yhtäkkiä muista, onko sillä nimeäkään sillä vuorella, ehkä sillä on sitten, voisin tuosta äkkiä katsoakin, niin siellä on megaliitteja, näitä toki niin kuin Keski-Suomen alueella on aika paljonkin
tämä ilmiöhän ei ole sellainen, että näitä jostakin museoviraston rekistereistä löytyisi, niin onko sulla siihen mitään ajatusta, että mikä Joo, oikeastaan mulla lopullinen herätys oli tämä, että minä en näitä löytänyt niin kuin mistään niin kuin virallisista niin kuin museoviraston sivuilta. Eli just tuo taustakuva, niin ollaan siinä Alkajärvellä, niin siellä oli semmoinen oikein hieno jalkakivi, ja siis ihan täysin on niin kuin ihmisen tekemä se. Yeah. Ja sieltähän löytyy sitten siinä museoviraston siitä, kun siinä pystyy katselemaan niitä museokohteita, niin siellä on myös niin kuin luonnonkohteet. Eli se on semmoinen kiinnostava luonnonkohde. Niin ei edes semmoisen olisi niin kuin sitä hyväksytty. Niin silloin mulla on vähän, että nyt tässä onko tässä nyt joku tämmöinen salaliitto, että näitä niin kuin painetaan niin kuin villaisella vähän niin kuin, ja niin kuin jätetään huomiotta. Kyllä. Joo, näinpä. Joo, se vaikuttaa olevan sellainen ilmiö, että sitä ei niin kuin hirveästi viranomaisten taholta tuoda esiin sitä. Että toki niin kuin se, että niin kuin yksittäinen kivi on niin helposti ikään kuin sen voi ajatella, että voi olla sattumaa, että kivi on näin, että vaikka siellä olisi miten asetellun näköinen kivi ja vaikka olisi pikku jalkakiviä alla siellä niin kuin vaikka millä tavalla, niin sen vielä voi yksittäisen kiveen selittää, mutta että sitten jos niin kuin on kysymyksessä sellaisia kiviä, joissa on vaikka jalkakiveenä niin kuin 2 kiveä päällekkäin siellä aseteltu ja sitten on se järkäle siinä päällä, niin kyllä sanotaanko, että se todennäköisyys, että mikään luonnollinen tekijä selittää sen niin kuin jääkausi tai joku muu, niin kyllä pienenee kovasti siinä, että en ainakaan itse usko sitten kaikki ne punaisinen kivineen, että miten se voisi olla mahdollista, että jääkausi on niitä sitten asettanut. Jokainenhan saa uskoa sen, mitä haluaa, mutta että itse on sen verran näitä kierrellyt, että on aika lailla vakuuttunut, että kyllä niissä on ihan joku tietoinen järki ollut niitä asettelemassa. Ootko yhtään kertaa nähnyt, että olisi missä niin kuin virallisesti mainittu megaliitteja jossakin museoviraston tai minkä vaan niin kuin sivuilla? Jaa, no enpä nyt äkkiseltään Joo. Mutta on semmoiset tarinakivet ja semmoiset on sitten Joo. Jep. Otapas nyt pitää vähän kelata tuota juttua, että minäpäs voisin oikeastaan kohta näytellä niitä kuvia tuosta. Joo, laitetaan kuvia taustalle pyörimään, niin jatketaan juttua, niitä on mukava katsella sillä taustalla. Joo, mitenkä tämä näkyy? Ihan hyvästi näkyy. Aha, joo. No mitä tästä tulee mieleen? Minusta tämä on vähän tämmöinen hahmokivi. Eläinhahmo tulee mulla ainakin mieleen, mutta no, se on vaan minun Kyllä. Tämä on, sieltä näkyy taustalla näkyy pielinen, ja minusta tässä tulee villisika mieleen. Joo. Villisika mieleen, ja tämä on vielä jalkakivikin. Tuossa ei ole kuvaa nyt ikävä kyllä päin, mutta täällä on jalka on tuolla. Joo. Aivan. Ja tässähän oli sitten siinä muotoa. Kyllä, joo. Niin tässähän oli sitten, olisiko 100 metrin päässä, niin oli semmoinen pirunkivi. Niin sitäkään en kuvaa nyt ottanut, kun siinä on vähän huonot energiat, niin se ei sitten antanut lupaa mitata energioita. Niitä on muutama semmoinen tapaus ollut tuossa. Ja näissäkin pitää sitten olla varovainen, että jos siinä on semmoinen muinainen kulttipaikka, niin ei tiedä mitään, minkälaista sieltä saa sitten mukaansa.
ainakin minä sitten pyrin kunnioittamaan sitä, että jos ei lupaa anneta tutkia syvemmälti, niin silloin jätetään paikka rauhaan. Silloin ei tutkita, kyllä. Niin en tiedä sitten syytä, että mikä taho sen sitten kieltää. Ja näitähän on tuossa puhuin siitä, että 2 kiveä päällekkäin on niin kuin siellä jalassa ja sitten kiven muoto on niin kuin hyvin vaikuttava, niin tästä meidän Kivilahden hyvinvointikeskuksen sivulta löytyy mun semmoinen lyhyt pätkä, missä on pääkallomegaliitti Jyväskylässä Vaajakoskella. Niin se on kyllä todella, se on pääkallon niin kuin näköinen ja sitten siinä se jalka-asetelma on sellainen, että siinä on niin kuin kaksi kiveä niin kuin päällekkäin siinä ja toinen niistä on punainen. Se on se asetelma sellainen, että on aika epäuskottava, että se olisi jääkausi tiputtanut siihen. Ja sitten se on vielä tuo muotoinen. Samoja niin kuin viboja on tuossa sun kiveessä, minkä nyt laitat. Tuo on vähän tommoinen niin kuin myöskin nuolenkärkimäinen joo, pää, kyllä. Tässä jos ajatellaan sitten, että on muinaisranta ollut tässä korkeammalla, että tämä on ollut sitten ihan veden äärellä. Joo. On tämmöinen niemi. Kyllä. Jaha, laitetaanpa sitten eteenpäin. Niin tässä on sitten, tämä on Varangin vuonolta on tämä. Joo. Ja tämä on niin kutsuttu kalanmaksakivi. Niin tässähän näkyy ympärillä on tämmöinen kivikehä. Se on tietysti tuossa nurmikon siellä, mutta tässä on niin kuin tehty siinä on just ne energiarenkaat niin kuin merkitty näillä kivillä. Aha, onpa mielenkiintoinen. Joo. Ja tämä kyllä sitten antoi kyllä semmoiset pöhinät, kun tuossa kävi sitä koskettamassa ja siinä vähän niin oli, niin antoi kyllä semmoiset täristykset oikein. Joo. Saattaa kuulostaa tietysti vähän Oululle, mutta Joo, kyllä. No, minulle se ei kuulosta Ouvolle, kun itsekin olen niin herkkä energioilla, että niitä koen tuolla kivien luona niitä energioita itsekin, niin mutta että toki kaikki ihmiset ei ole yhtä herkkiä ja sitähän sopii epäillä näitä ihan vapaasti, että ei niin kuin meidän juttuja kannata todesta ottaa niin kuin ei kenenkään muunkaan juttuja. Mutta että oma asenteeni on sellainen, että annan mahdollisuuden erilaisille ajatuksille ja ideoille ja en oikeastaan usko mitään ja sitten tavallaan kriittisesti suhtaudun siihen kaikkien tietoon avoimesti, mutta kriittisesti. Ja sitten kun oma kokemus on jostakin asiasta selkeä ja voimakas, niin se on minulle melkein vahvinta todistusaineistoa jostakin asiasta. Että se, että mitä lehdissä kirjoitetaan tai missä vaan niin kuin väitteitä voi ja saa esittää, mutta se, että kannattaako kaikkea uskoa aina, niin itse olen oppinut kriittiseksi sen suhteen, mutta toki olen sitten avoin myöskin ollut ja sitten päätynyt muun muassa tämmöiseen harrastuksen pariin ihmettelemään, että mitä nämä megaliitit oikeasti on. Että tämä kivi nyt on vähän tavallaan erilainen kuin megaliitit tyypillisesti, mikä kuva nyt on tässä esillä, mutta että onhan tuo hienon näköinen ja nuo kivikehät, mitä tuossa kerroit, niin on löytynyt myös megaliittien ympäriltä, eikö vaan? Joo, kyllä. Joo, miten sä niitä mittailet, niin tämäkinhän on vähän semmoinen uskomaton juttu, niin kerrotko kuulijoille, että mitä mittausmenetelmiä sä käytät näissä, kun tutkit? Joo, eli heilurihan on sitten yksi. Heiluri, tuossa mulla taitaa ollakin se heiluri, eli näkyykö se sinne kellekään, niin se tuossa näkyy, niin heilurilla tietysti alkuun minä kysyn luvaa, että saapiko mitata ja sehän on semmoinen kohtelias tapa, niin se tapa minä sitten pongasin, tuolla oli yksi englantilainen semmoinen maasatelyvideo, niin siitä pongasin sen
Yeah. Siinä se kaveri kysyi luvan. Se ei kylläkään kysynyt millään heilurilla, vaan se kysyi sen luvan, niin se sitten sai niin kuin sen suoraan päähänsä sen vastauksen. Että Kyllä. Ja sitten on nuo niin kuin L-varvut on sitten se toiset. Toiset keitä. Ja tässä näkyykö se tämmöinen, mulla on tämmöinen teleskooppijuttu. Niin L-varvuilla sitten katsotaan nuo. Sä voit ottaa sen ruudunjaan pois päältä vähäksi aikaa, niin näkyy paremmin isompana se kuva, niin voit esitellä niitä välineitä. Joo, ei se näy se enemmän. No joo, kyllä se siinä näkyy. No niin joo. Sun taustakuva ehkä vähän sotkee välillä sitä, mutta kyllä se selvä hyvin saa. Eli näitä on 2 L-varvuutta. Näillä katsotaan sitten ne niin kuin linjat. Voi katsoa niin maasatellilinjat, niin kuin vesisuonia, ehtiä ja semmoista. Kyllä vaan. Joo, eli nämä on tällaisia vähän erilaisia tutkimusmenetelmiä, että ei ole mitään sähköistä mittaria meillä käytössä ollut, mutta ilmeisesti sellaisiakin on jotain olemassa, millä näitä maasäteilyjä ja muita voi niin kuin ihan jollakin mittarillakin tutkia, mutta että en ole minä niihin perehtynyt. Onko sulla tietoa niistä? No joista on lukenut, että olisiko jossain Saksassa niitä jotta tehtynä, mutta tämähän on niin kuin herkät ihmiset niin kuin pystyy aistimaan näitä. Sehän on Suomessa tämä kaivon katsominen on semmoinen perinteinen juttu. Tunnetumpi asia vähän enemmän, jonka sanotaan, että suurempi yleisö tuntee ja tunnistaa, että semmoinen on tosiaan mahdollista, niin periaatteet on samankaltaisia. Ja kyllä, ja mitä on sitten näitä kaivinkonemiehiä haastatellut, niin heistä kyllä suuri osa niin taittaa katsoa kaapelin paikan niin varvuilla. Niin Kyllä. Mutta ne ei huutele näistä. Niin Se on sitä ammattitaitoa, josta ei oikein viittitä huuella, kun osa pitää sitä utopiana, mutta näin se vaan käytännössäkin näitä välineitä, menetelmiä samoja käytetään monenlaisiin juttuihin, että olipa kaivon paikka tai kaapelin linja tai mikä vaan, niin niitä pystytään tuommoisia välineitä käyttämään ja tuommoisia taitoja hyödyntämään. Hienon näköinen paikkahan tuo on. Joo. No tässä on vähän saman tyylinen. Tässä on Ivarsteinen, eli Ivarin kivi. Ja tämä oli sinänsä jännä. Tämä on tuolla Vesisaaressa, eli Vatsö siellä Varangin vuonna. Tämä on jännä, kun tämä oli ihan siinä toisten ikkunoiden alla. Ja siinä oli, kun minä kävin kuvailemassa ja mittailemassa, niin se oli sunnuntai-aamu siinä. Ja en sitten kehannut kovin hirveästi silleen huuvella kun ihan supattamalla, niin sitä videotakin siinä tein. Tuntui, että joka ikkunasta joku kahtoo siellä. Mutta eihän tuossa kukka tullut sitten kahtomaan, että ulos. Niin tässä on sama homma, että tässä menee linjat menee tämän kiven kautta ja siinä on sitten ne energiarenkaat, onko se tässä? Kyllä. Mutta tässä en sillä lailla sitten pystynyt oikein keskittymään tämän kiven energioihin, kun oli tässä vähän näitä häiriötekijöitä. Niin Yes. Joo, ja sitten seuraavata. No niin, nyt päästään itse aiheeseen. No nyt ollaan jo megaliitin kimpussa niin sanotusti. Ja siinähän se jääkaasi on tehnyt temppusa. Ja Jännästi on jättänyt kyllä tuohon kallioon, vähän alamäkkeen vielä tuolla. Ja punainen kivi näyttäisi olevan tuollakin. Siinäkin on muuten vähän tuommoista hylkeempää muotoa tai jotain. Kyllä. Riippuu mistä kulmasta katsoo. Toisinpäin saattaa ajatella jotakin muuta. No tässä sitten kanssa niin tässä on niin kuin 3 kiven varassa on tämä. Siellä on lohennut tuo yksi, mikä näkyy tuolla, se on puollut tuosta. Puollut tuolla reunassa, mikä näkyy. Sitten siinä on tuommoinen
tumma kivi tuossa keskellä, semmoinen muna. Minä menin sen ottaa sieltä kätteen, mutta sitten minä ajattelin, että ei, stop, eipä passokkaan mennä nykimään. Että kun mulla vähän olettamus on, että jos näissä on niin kuin jotta semmoisia taajuuksia, ja voisiko sitten tämmöisellä kivillä sitten sitä taajuutta sitten vielä niin kuin säätää tai niin kuin muuttaa, niin suosittelen, että jos tämmöisiä löydätte, niin että sitten liikuttele mitään siellä. Niin siinä saattaa ne energiat sitten muuttua niin. Kyllä. Joo. Onpa mielenkiintoinen. Tuossa näyttäisi tuossa munanmuotoisessa olevan vähän jotenkin muotoa muutenkin tuossa. Tuossa ihan niin kuin olisi vähän tuommoinen kupolitelttamainen tuo rakenne, mutta no niin. sen paremmin tietysti tuosta kuvasta näe sitä. Pystyykö tätä zoom pystyä, mutta se menee jo sitten niin pimeä. Joo. Kyllä. Siitä mulla on videota sitten näette . Joo. Täältä on video tulossa sitten. Oho, siinähän. Kyllä tullut, ja voin sitten siellä näette siellä tapahtumassakin sitten. Joo. Kyllä. Päästään juttelemaan sitten. Joo, kyllä, ja spekuloimaan ennen kaikkea. Niin Eli mistä tapahtumasta tässä nyt jutellaan, niin on tosiaan tarkoitus, että täällä Kivilahden hyvinvointikeskuksella Äänekoskella niin tavataan Jukan kanssa. Ja Jukka oli täällä viime vuonnakin, ja siinä oli tässä pikkuinen porukka muita ihmisiä mukana jo silloinkin. Ja meillä on semmoinen ajatus, että tänne saa tulla muutkin, ketkä haluaa, ketkä on kiinnostunut megaliiteistä aiheesta, harrastavat tai muuten vaan kiinnostaa aihe, niin tervetuloa mukaan. Eli meillä on 2 päivää tarkoitus käydä lauantaina ja sunnuntaina kiviä kattelemassa tuolla Keski-Suomen metsissä, ehkä täällä Äänekosken alueella. Ja perjantaina tänne voi jo saapua, ja oli ajatus, että Jukka jonkinlaisen pienen esityksen laatisi sitten myös tästä megaliittiaiheesta sitten, jota voitaisiin sitten katsella yhdessä kuvia ja jutella aiheesta. Ja eli päivämäärät on 8-10. syyskuuta, mitä ollaan suunniteltu, ja täällä Kivilahdessa on niin hyvinvointikeskuksen tiloissa pystyy majoittumaan, eli täällä on sitten huoneita tarjolla, ja yhden hengen huone maksaa 60 €, ja jos on 2 henkeä samassa huoneessa, niin on sitten vähän halvempi 45 € per henkilö, ja sitten jos on vielä useampi samassa huoneessa, niin hinta edelleen halpenee, että semmoisilla majoitushinnoilla, ja sitten joku pieni tapahtumamaksu siihen tulee sitten, millä sitten sisältää siis käytännössä saunomiset ja keitellään teetä ja kahvia ja niin kuin tilojen käytön sitten mutta ei ole todellakaan mikään kallis tapahtuma kysymyksessä, että ihan tämmöinen harrastajien kokoontumisajot, niin sellainen on suunnitteilla, ja voidaan tässä yhteydessä ja toivottaa tervetulleeksi asiasta kiinnostuneet Kivilahteen Äänekoskelle Keiteleen rannalle. Ja niin, täällä on meillä tämmöinen vanha seurakunnan leirikeskus, missä on sitten majoitustilaa isommallekin porukalle, ja pystytään videotykillä heittämään kuvaa seinälle ja katsella sitten kuvia vähän isommalta kankaalta, ja silläänkin päästä sitten aiheen pariin, mutta tarkoitus on tosiaan metässäkin käydä, ja laittakaapa ihmiset kalentereihin ja päivämäärään, jos aihe kiinnostaa, niin tuonne hyvinvointikeskuksen sivulle tulee sitten hyvinvointikeskus.net, niin sinne tulee tapahtuma-ilmoitus, ja YouTubessa on sitten tämä meidän video, niin sieltä löytyy toki linkit sitten myöskin alta, että pääsee sitten eteenpäin ja tapahtumaan myös mukaan, jos aihe kiinnostaa. Kerrotko tästä kivestä vähän? Tuolla on tuommoinen kivi, niin kuin hattu tuolla päällä. No niin. Onko tuo miten iso tuo hattu ja miten iso tuo kivi, että jaksaisiko tuommoisen nostaa tuonne vai Niin kyllä tuo hatun jaksaa nostaa, kyllä, joo. Joo. Että sen on joku voinut siihen lisätäkin, että ei ole välttämättä aina ollut siinä. Kyllä, mutta minä luulen, että se liittyy näihin energioihin justiinsa, että sillä
haetaan sitä energiaa Ja. tai säädetään sitten sitä. Että, Aivan, ja. No, se on vaan minun näkemys, mutta jahas, vieläkös mulla on täällä kuvia. Joo, tässä on sitten Inaarissa on niin siellä on se karhunpesäkivi. Joo. Onko tämäkin megaliitti? No tämähän on, tämä taitaa niin olla niin näihin virallisiin merkittynä tämä, että mutta katsotaanpa sitten, onko mulla sisältä siinä. Tämä on sitten sisältä. Siinähän on aika hieno on tämä että mikä on syövyttänyt, vesikö se on syövyttänyt nämä, ja sehän on semmoinen onkalohan se on se koko se sieltä sisältä. Okei. Sisältä, mutta ei siinä sitten ihan mielenkiintoista, niin kävin että onko tässä energioita sille. Tai minä en löytänyt minkäänlaisia niin kuin linjoja en löytänyt, eikä semmoisia hirveitä pöhinöitä antanut, että en niin kuin tähän omaan kategoriaan niin kuin megaliitteihin niin kuin tätä lukisi Joo, mutta vähän eri asiasta kysymys. Joka tapauksessa mielenkiintoisia kohteita ja että kivistä ylipäätään niin kuin se, että niin kuin mielenkiintoisia paikkoja, niin kuin kalliot ja kivet ylipäätään, niin on vaan kuullut, että monet harrastaa sitä, että käy kivillä. Ja sitten siis taitaa olla onko se polderointia vai mitä, kun kiipeillään näille tämmöisille, niin monesti näitä hienoja kiviä, niin niitä sitten ihmiset käy vallottamassa. Joo, tässäkinhän olisi tämä polderointi, niin tässä kohdassa olisi kyllä aika hyvä. Pystyseinämä olisi tuossa, että siinä olisi vähän haastetta. Yeah. Niin. Joo, eli tuo oli siellä sisältä. Joo, ja tässä oli sitten tämä oli Nurmeksesta sinne tuonne Lieksaan päin. Eli tämä on semmoinen, tämä oli haarakivikö tämä oli nimeltä. Yeah. Ja minä yhdestä kirjasta näitä pongasin, niin siinä oli, että on niin kuin, muinainen tietäjä on käyttänyt tämän kiveen energiaa niin kuin hyväksi. Joo. Ja sehän minua kiinnosti sitten, että minkälaiset pöhinät se antaa, mutta pikkuinen pettymys oli tämä, että siinä ei niin hirveitä pöhinöitä ollutkaan. Että onko se sitten tietäjä venyt sen voiman mukanaan sitten vai mikä siinä? Kyllä. No kieltämättä sen kokemus, mikä itsellä on tämmöistä haljenneista kivistä, niin niissä on yleensä aika vahva energia ollut. Että siinä kivien välissä kun seisoo, niin, niin kuin voi tuntea sen energiaa siinä yleensä sen halkeaman suuntaisesti menee joku energialinja, niin mun kokemuksen mukaan. Niin kyllähän siinä oli hyvät energiat, mutta ei niin kuin silleen mitä oletitte, semmoista hirveän superpupper energiat. Joo, kyllä. Joo, entäs sitten? Sittenhän on näitä tarinakiviä. Eli tuossa mä luen kirjaa justissa, mistä minä niitä pongasin näitä. Niin tällähän on semmoinen tarina tällä kivellä, että noin lyhyesti sanottuna, niin siinä joku tietäjä on ollut täällä Pielisen rannalla ja hänelle on tullut sitten potilas. Ja se on sitten siinä hoitotoimenpiteen aikana kuoleutunut se potilas ja siinä on sattunut semmoinen vahinko ja sitten se tietäjä koitti sitä piilotella ja taikka viiä jonnekin ja se sitten joutui jättämään sen tämän kiven alle. Alle vainaja sitten aikanaan. Ja kävin tässäkin sitten tutkailemassa energiaa, mutta ei ollut semmoinen voimapaikka. Että tämä on semmoinen niin sanottu tarinakivi. Kyllä. Tarinakiveksi voisi tämän niin kuin luokitella. Että mutta ei jännä, näitä on käydä kahtelemassa. Ja Kyllä. Näinpä. No joo, miten ajattelet sitten, että mikä se on se voima, mikä sieltä välittyy että onko se siinä kivessä vai onko se sitä maastoenergiaa jotenkin, mitä siinä, mikä se tuntuu sitten? Niin, tuleeko se niistä
sitten niistä linjoista, jos siinä kulkee vaikka joku leilinja tai voimakas linja, niin sieppaako se kivi sitten se energian Näinpä. Monestihan ne on megaaliitit, että se on jollakin kallion semmoisella pienellä nyppylällä tai ylipäätään. No sitä tulee sitten mieleen, että kun ne on sillä lailla korkeammalla yleensäkin, niin että lähettääkö ne sitten sitä energiaa jonnekin. Että siinä monesti näkyy, niin kuin vaikka tuommoinen aukko, niin kuin tuossa kivessä on. Mutta ei kylläkään tuosta, mutta niin kuin jalkakivistä, kun siinä on sitten se väli, niin sitä niin kuin näyttäisi, että sitä niin kuin energiaa tulisi siitä välistä. Että onko sitä niin kuin jollakin tapaa hyödynnetty sitä energiaa, että lähetetäänkö sitä jonnekin sitä energiaa. Siinä olisi kyllä tutkimussarkkaa kyllä vielä. Kyllä. Joiltakin niistä sinun videoilta näkyy, että miten se kivi niin kuin saattaa lähettää säteille jotenkin energiaa, että siitä lähtee erilaisia linjoja johonkin suuntaan, niin jotenkin mulle on tullut semmoinen kuva, että tässä niin kuin useampi kivi olisi niin kuin yhteyksissä toisiinsa ikään kuin jollain tapaa, ja ne muodostaisi jonkinlaisen kokonaisuuden sitten, mutta se, että mitä tarkoitusta varten, niin kyllä. sitäpä voidaan ihmetellä. Semmoinen energiaverkosto niistä tulee, ja sitten on sääli, että tuolla ainakin pohjoisessa ja on tietysti täällä etelämässäkin, niin niitä on sitten tuhottuna. Eli kun ristiusko tuli, niin siinähän sitten haluttiin sitä pakanakulttuuria niin kuin suitsia vähän ja saada kirkon piiriin ne ihmiset, niin sitten tämmöisiä muinaisia kulttipaikkoja, niin kuin jalkakiviä, niin tämmöisiä sitten tuhottiin. Että Niin, siinä on sitten mennyt sitä, niin kuin se energiaverkosto sitten tuhoutunut sitten niiltä osin. Että Että se on tietysti vähän harmi niin. Täälläkin on tuossa on Paatelan kanava lähellä on kiviä, jota on ihan kiviporalla niin kuin lohkottu paloja niistä. En tiedä, onko kanavan rakennusmateriaaliksi tehty vai mikä on ollut syy, mutta että on niin kuin rikottu megaaliitteja ja siinä ei välttämättä ole mitään kummempaa pahaa tarkoitusta ollut, mutta että on vaan haluttu materiaalia kanavaan tai jotakin vastaavaa, niin semmoisen vaikutelmaa sitten niin kuin äkkiä niin kuin saa, mutta että on valitettavasti säreetty kiviä sitten. Kyllä niistä on helppo sitten ottaa niistä megaaliiteista, kun on silleen helppo lohkaista. Kyllä. Hyvä. Meidän ei tarvitse nyt tästä mitään sen pitempää tarinaa tehdä. Voidaan tehdä uusia haastatteluja, uusia julkaisuja sitten, kun on aineistoa, jaksaa niitä vaan kääntää ja vääntää videon muotoon, niin julkaista sitten lisää. Mutta että, jos nyt mietitään sitä viikonloppua, niin itse jotenkin ajattelisin, että olisi kiva jutella muiden megaaliittiharrastajien kanssa ja ylipäätään se, että tämmöiset kivet harrastuksena, niin minkälaisia havaintoja ihmisillä on ollut, että niin kuin se, että omakohtaiset kokemukset ja erilaiset niin kuin spekulaatiot, että mikä näiden kivien merkitys on, että minusta näyttää siltä, että niin kuin valtava työ on tehty joskus. Ilmeisesti aikaa siitä, että milloin nämä kivet on tehty, niin on aika kauan ja se 12 000 vuotta, niin sanotaan, että olisi se muinaisrannan ajankohta suunnilleen ollut, että milloin vesi on sillä korkeudella ollut, mistä näitä löytyy. Että se voisi olla niin kuin yksi mahdollinen ajankohta, milloin näitä on tehty, ja nämä on sitten siitä asti jököttäneet siellä paikallaan, ja toki vedenpinta on laskenut alemmas sitten, mutta että mikä on ollut se syy ja miten nämä on tehty ja muuta, niin mielenkiintoisia kysymyksiä, ja mihin ei ainakaan mulla ole vastausta.
Niin. Ja kaikki ne havainnot, mitä näihin liittyy, niin me Jukan kanssa ollaan paikalla ainakin silloin, ja jos tänne tulee muita harrastajia sitten, niin mielellään ollaan kuulemassa ja oppimassa sitten muiden kokemuksista. Ja kysymyksiä voi tähän niin kuin esittää myös tähän videon alle, ja mielellään tietysti mekin vastataan sitten. Ja voitaisiin niin kuin harrastuksen pariin sitten ohjata muita ihmisiä sillä tavalla, että tavallaan niin kuin eväitä ja työkaluja siihen, että miten me ollaan löydetty megaliittejä ja mistä niitä niin kuin helpoiten löytyy, mihin kannattaa mennä ja näin poispäin, niin voidaan antaa vähän vinkkejä siihen sitten, että mikäli luonnossa liikkuminen kiinnostaa, niin semmoisia 5 pisteen vinkkejä. Niin luvataan kyllä sitten antaa muillekin ihmisille ja niin mielellään ollaan kuulumassa itsekin. Onko sulla jotakin kysymyksiä mielessä, että mitä voisit heitellä ilmoille tässä ennen meidän tapaamista? Jaa, no eipä kyllä, mutta minä kyllä odottaisin sieltä sitten, että on niin kuin hyviä keskusteluja siellä, että semmoista vuorovaikutusjuttua. Niin Joo. Kyllä. Että olisi sitä keskustelua tulisi siellä. Että Joo, näinpä. Meillä on Kivilahdessa rantasauna tuolla myöskin, ja me voidaan siellä rantasauna lämmittää. Meillä on puukiuas toisessa saunassa, ja pienempi sauna on sähkökiukalla, niin voidaan vaikka molemmatkin lämmittää, jos oikein paljon tulee porukkaa, niin otetaan sinne sitten vaikka 2 saunavuoroissa. Mutta joo, porukkaahan tänne mahtuu reilumminkin, että meillä on majoitustilaa, niin jos vaan samaan huoneeseen mahtuu enemmän ihmisiä, niin jopa 40, että sen puolen mahtuu, mutta että ei meillä mitään tämmöistä odotusta, että tästä mitään megatapahtumaa varmaan tulisi, mutta megaliittitapahtuma kuitenkin, että kiva olisi, jos porukkaa saadaan sitten paikalle, niin osoite löytyy hyvinvointikeskus.net-sivustolta, että sitten porukka osaa ajella perille ja sitten nämä tapahtuma-ilmoitukset laaditaan tässä piakkoon myös, koska eihän tuohon tapahtumaan enää ole aikaa kun onko se nyt 3 viikkoa, niin joo, 3,5 viikkoa tästä niin haastatteluhetkestä, niin pääsee porukka sitten ilmoittautumaan. Niin näin. Hei, kiva oli nähdä noita sun kuvia tuoreemmalta reissulta ja jäähän odottelemaan videoa ja tapahtumaa, niin päästään sitten juttelemaan lisää. Niin ja ehkä siitä, että jos nyt tänne porukkaan on tulossa paikalle, niin silleen avoimin mieli ja niin jos siellä on ihmisiä, jotka on käyttänyt ihan jotain muuta tutkimusmenetelmiä tai ihan vaan niin kuin, hiljattain tässä juttelin yhden harrastajan kanssa, joka oli lähtenyt ihan tyhjän tavallaan niin kuin päältä, ettei ollut niin kuin ikään kuin opiskellut mitään muiden näkemyksiä eikä ajatuksia ja oli lähtenyt megaliittipaikkoja kiertelemään ja niin kuin itse tehnyt vaan havaintoja ja oppinut sen, mitä siellä luonnossa niin kuin on niin kuin nähnyt ja kokenut ja tehnyt johtopäätelmiä, niin olipa muuten mielenkiintoista niin kuin kuulla näkemyksiä, että mitä havaintoja niin kuin oli tehnyt. Kyllä, joo. Niin kuin näistä megaliiteistä ja en lähde niitä tässä nyt jakamaan sen enempää, mutta kiinnostaisi kuulla lisää sitten, että mitä muut ihmiset on johtopäätelmiä tehnyt ja havaintoja, niin tosi mielenkiinnolla niin kuin odotan näitä kohtaamisia sitten. Mutta eiköhän me päätetä tähän, niin saadaan video ulos ja niin jäädään odottelemaan tapahtumaan mahdollisimman paljon osallistujia. Niin. Joo, eipä saa kaikkea nyt paljastaa tässä. Niin etukäteen. Kyllä.
kovimmat paljastukset Niin, jätetään. sitten Yes. Niin kiitoksia Jukka ja katselijoille, niin ei muuta kuin tervetuloa Megaaliitti viikonloppuun sitten tänne Kivilahden hyvinvointikeskukselle Äänekoskelle. Niin no, mitkä ne nyt oli ne päivämäärät? Katsotaan ne vielä sieltä kalenterista, niin menee varmasti oikein. Eli syyskuun alkuahan se oli. Ja päivämäärät oli 8-10, eli 8. päivä perjantaina saa illasta tänne tulla ja 10. päivä sunnuntaina vielä käydään sitten kattelemassa megaaliitteja. Ja tännehän voi tulla silleen, että siinä illasta niin sanotaan kello 14-15 eteenpäin ihan kukin mitenkin pääsee, että illan päälle lämmitellään saunaa sitten. Ja tässä on megaaliittipaikkoja ihan lähellä, että jos joku haluaa perjantaina käydä megaaliiteillä, niin ilman muuta sinne vaan, että opastetaan kyllä eteenpäin niin täältä. Ja sitten lauantai, sunnuntai, niin ehkä se voisi olla lauantai sitten, missä katsottaisiin niitä sun esitys ja sun kuvia, ja kuvia toki on mullakin sitten, että voidaan katsoa niitä meidän tekemiä videoita. Kaikkiahan ei ole edes julkaistu niin kuin nettiin, että jos siellä on jotakin semmoista pätkää sitten, mitä missä olisi näyttävää kiveä ja muuta, niin voidaan sitten näyttää ihmisille. Ja sunnuntaina sitten semmoinen, että ainakin siinä vielä metässä voisi käydä, mutta sitten ihan vapaasti tietenkin, miten vaan kukin haluaa lähteä pois sitten, niin voi lähteä pois, että ei täällä mikään sido täällä, että saapi lähteä milloin haluaa, että ei ole pakko jäädä sen pidemmäksi aikaa, mutta varmaan perjantaina ja lauantaina saunotaan ja sunnuntaina sitten ollaan metässä niin pitkään kuin vielä jaksaa. Ja täällä voidaan sitten yhdessä evästä, että en nyt lupaa mitään valmiita ruokia täällä tehdä, että jokainen tulee omilla eväillä lähtökohtaisesti, mutta kyllä täällä ruokia pystyy lämmittelemään sitten, niin voidaan yhdessäkin sitten lämmitellä ruokia ja ruokkailla ja muuta, että mukavaa olla yhdessä sitten viikonloppuajan harrastuksen parissa. Mutta näihin ajatuksiin ja näihin tunnelmiin, niin kiitoksia Jukka ja niin me nähdään sitten syyskuussa. Niin. Joo, hyvä, kiitoksia ja tervetuloa. No niin, tervetuloa kaikille. Moi moi. No niin, hei.